tervehdys. Kuten kuvasta näkyy täällä Helsingissä, Black Friday on otettu vähän liiankin tosissaan. Tosin talvi tulee kuulemma sunnuntaina, valkoinen kurittaja laskeutuu Helsingin ylle. Toivoa sopii. Talvea ei siis ole kanseloitu, toisin kuin linnanjuhlat. Ja jos olen oikein ymmärtänyt, niin linnanjuhlat olisi voitu järjestää kappelissa, jos tasavallan presidentti olisi järjestänyt ne yksityishenkilönä ja siellä olisi kysytty koronapassia. Kansaloinnista tuli mieleen woke-kulttuuri. Tässä on nyt viikon verran kohistu ainakin Twitterissä TV-ohjelmasta, jota en ole vieläkään ehtinyt katsoa, mutta jotain hyvää sentään, edes jotain hyvää ajankohtaisen kakkosen lopettamisessa, niin että nythän vanhassa maailmassa puuhattaisiin jo täyttä häkää ajankohtaisen kakkosen woke-iltaa. Joku tosin ehti jo sanoa, että mitäs väliä sillä sitten on, koska nehän olisivat siellä ihan hiljaa, koska nykyään ei kuulemma saa yhtään mistään sanoa yhtään mitään. Linnanjuhlia ei siis pidetä, koska julkisyhteisön tilaisuudessa ei saa kysyä koronapassia, mutta pitäisikö se nyt vihdoinkin uskoa täällä Suomessakin, että kyllä se koronapassi tulee ja se pitää ottaa ihan tosissaan, kun hetken näytti siltä, että baarit ja ravintolat vähän kikkailevat täällä, niin näyttäisi siltä, että sunnuntaina kikkailut loppuvat. Kävin tässä Tampereella ja siellä olivat teatterit ja Tampere talo ottaneet koronapassin käyttöön. Kysyinkin, että onko teillä täällä ihan omat lait, kun Helsingissä Kansallisteatteri suorastaan rukoilee, että saisi ottaa koronapassin käyttöön, mutta ei vaan saa. Vastaus oli, että itse asiassa on, koska Tampereella sikäläinen avi oli mätkäissyt kokoontumisrajoituksia, jotka koskivat myös teatteria, ja sitä kautta ne saivat oikeuden ottaa koronapassin käyttöön. Tampereella näes! Ruotsin uusi naispääministeri Magdalena Andersson rikkoi Anneli Jäätteenmäen lyömättömänä pidetyn Pohjoismaiden ennätyksen ja ehti olla pääministerinä vain 7,5 tuntia. Tosin ilmeisesti hänet valitaan maanantaina kyseiseen tehtävään uudelle yritykselle. Meiltä kysytään, miksi keskusta roikkuu hallituksessa, jos siellä on niin epämukava olla. No, mitäs itse tekisitte? Olisiko kivempaa olla hallituksen kakkospuolue kuin opposition kolmospuolue? Keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Juha Pylväs ehdotti yliopistojen hajauttamista maakuntiin, koska sen jälkeen ainakin maakuntien poikamiehet ilahtuisivat näinä kireän budjettitalon talouden aikoina. Tulee tietysti mieleen kustannustehokkaampiakin keinoja. Voisiko asian ratkaista ylitalojen sijaan ilotaloilla? Hyvää huulee!